siis miten tää laukkuva painaa niin paljon enemmän kuin lähtiessä? Koska sun faija laitoi sen täyteen tuliaisia kaikille ja sen lisäksi siellä on vielä kaikki Jeren paketit Leonne. Oli kyllä ihana nähdä niitä. No niin oli. Oltais kyllä voitu jäädä pidemmäksikin aikaa. Ai sä viihyit niin hyvin? Joo. Meillä oli ihana loma. Niin oli. Tosi kiva mennä takas kotiin. Joo. Mä en vammalta odottaa millaiset siivousvuorot Lasse on taikonut meille ensi viikoksi. No onneksi sä asut meillä, niin mun ei tarvi siivoa yksin. Mä itse asiassa muistin just, että toi mun live lähti. Hei, oliks toi Leo? Missä? En mä tiedä. Ehkä mä näin vaan omiani. Miksi nyt yhtäkkiä lähtis? Sitten paitsi kyllä Jere nyt ois tiennyt, jos Leo ois menossa sinne. No niin, let's mennään. Mä sain meille taksin. Mitä jos se olikin Leo, jonka mä näin? No tuskin. Tiedätkö, mitä sekasin mä olin aina opettajana, kun kaikki sen ikäiset näyttää ihan samalta? No joo, oot oikeassa. Ei mennä vielä kotiin. Minne sit? Hotelliin. Mä haluaisin olla sunkaan vielä ihan kahdesta. Justhan me oltiin laivalla kahdesta. Niin. Nyt mun tekis mieli. Tämä on tosi mielenkiintoinen ehdotus. Mutta ei nyt viitti rasittaa sua enempää. Ja sitä paitsi, mistä me nyt löydettäisiin yhtäkkiä hotellihuone. Mennään nyt vaan ennen kuin joku varastaa tuon meidän taksin.